toinen päivä. Okei, nyt täällä on joku toinen tyyppi ollut jo ennen meitä, joten se pökertyy tietty aikaisemmin kuin Riddick. Joten juostaan sen kruosäiliölle ja mennään siihen. Ja näin, tältä päästään kivasti. Kivasti sit karkuun laatikossa. Toivottavasti mun ääni kuuluu nyt sit täällä niinku vanhemmalla headsetillä paremmin. This trip. Parempana. These visions. All a blur. Edelleen on kurkku vähän tommonen kuiva. I only held on to reach my destination. Niin semmonen outo fiilis, että kun ei sääntä tired of being taken for a ride. Silleen. Ja sori, jos mä puhun näiden välinäytteiden aikana. Ei ole tarkoitus niin kuin, pilata sitä iloa, mikä sitten kuuntelemisesta, tai siis näistä näytteistä tulee mun omalla selityksellä. Mutta. Kuitenkin, nyt ollaan tuolla kruosäilytystilassa ja kohta sieltä päästään pihalle. Mielestäni Riddick kyllä ottaa aika niin kuin riskiä siinä. Se pistää paljon sen varaan, että sen omat voimat riittää tätä niin kuin heiluttelen tätä laatikkoa tarpeeksi, että se pääsee niin kuin pihalle. Ja luulisin, että toi on kuitenkin aika lujaa kiinni, että ei se ihan sillä lailla vaan aukaisi, jos se putoo tuolta. Mutta mitä mä en tiedä. Riddick kuitenkin pääsee vapaaksi näin helposti. Ilmeisesti tuo hajosi tuo lukitussysteemi tuossa. Eli napataan nuija, pistetään se käteen ja juostaan eteenpäin, koska tää pökertyy. Ja sieltä tulee niinku herättään tollanen ärsyttävä minirobotti. Tollaan paska. Sitten juostaan nopeasti tänne. Mennään piiloa. Toivotaan, että ne huomaa täällä pimennoskon on. Koska se tekee mun paustani huomattavasti helpompaa, jos mä onnistun pysyyn piilossa. Katso taas. Jos mä näen ihan pikkusen eteenpäin. Op, siellä. Ei persissä näkee. Oi vittu se tönäs. Oi paska. Ja oi tuolla lisää. Eli tässä kohtaa kannattaa vain juosta ja toivoa parasta. Ai, älä nyt osu vielä. Mä saan yhden laatikon täyteen, jos sä nyt osu. Yes. Miteks mä yhtään tuo saanut kestoa sitten? En. Loistava. Sitten täytyy hoitaa 12 pientä paskaa pois tieltä. Aha, se pääs meni helposti. Muutama täältä. Vittuna on oikeesti ihan älyttömän pelottavia sillä, että niin kuin jos oikeassa elämässä tarvitsisi tällaisten kanssa niin kuin tapella, niin mä varmaan paskoisin housun. Ihan niinku siis, mä tarkoitan sitä. Noi tuntuu ihan käsittämättömän pelottavilta. Sitten yllätetään tää ja toivottavasti se ei nyt nähnyt. Takaapäin. Noi, vittu! No, onnistui kuitenkin ihan hyvin vielä, vaikka se ei ihan niin hyvin, tai sillä lailla onnistunut kuin mä ajattelin, mutta kuitenkin. Nyt meillä on ase. No, onneksi on heikko ja puto niin kuin yhdestä luodista. Niistä ei tarvitse välittää sen enempää. Sitten kiivetään tosta ylös. Mennään rappuset ylös. Toivotaan, että mä onnistun menentän yhtä hyvin kuin viime kerrallakin, että niinku headshotteja vaan täältä kilometrin päästä. Oi! No se nyt ei ollut ihan mikään headshotti, mutta tuolta saa siiskin tupakkiinkin, mutta mulla on se jo. Mennään sitä hakemaan. Sitten avataan nää ovet. Mä joudun tappeleen pari tollasta, tuolta ikkunasta näkyy, tommoista isoa. Mennään vasta.
Oi! Haulikko ei tuntunut hyvältä. Mä menetin pari toisaa kestoa. Haitaisi tosta pistoolia. Mun mielestä toi pistooli tässä kohtaa peliä on paljon niin arvokkaampia aseita, mitä haulikko on. Hitto, että mä vihaan näitä. Siellä tulee yksi vielä. Jep. Pelästyin tota silloin ihan helvetisti. Katsotaan, saaks mä tältä kestoon lisää itselleen. Saan. Loistavaa. Napataan yksi laatikko takaisin. Noin. Jatketaan eteenpäin. Oh, hei! Perkele! Tuleeks ne tuolta ylös? Okei. Ja nyt mun täytyy tällä pistolilla yrittää pitää noin isot robotit kaukana musta. Tää voi onnistua hyvin tai erittäin huonosti. Jotenkin se niinku tyyli tähän on. Wow. Loistavaa, en menettänyt yhtään tosaa kestoa. Ja nyt mä pääsaadaan oma tällainen. Ihana vempele, mikä tää nyt on? Heavy Guardi. Mun mielestä yksi parhaimpia kohtia tässä pelissä on just tää, kun pääsee tällä ajan. Täällä vehkillä aivan loistavia kommentteja tästä, niinku et miten tässä pelaa. Sillä... Kuitenkin... Sanoiko se vielä muuta? The Heavy Guard 874 comes with a 5-year plating guarantee. Okei. Muuta? Ei. The Heavy Guard 874 also features a great climate system for off-world battles. Nyt mun täytyy... 100,000 steps free service. Consult the accompanying service pack for details. Okay. We at Silas Corporation are proud to bring you the finest in battle product technology. Okay. If you ever encounter any problems with one of our products, please inform our service hotline at any time. Okay. Sitten kuitenkin täytyy ottaa nämä vehket pois pelistä. Koska ne herää henkiin. Tai henkiin, siis ne kytkeytyy päälle. Vittu, toi ei ollut mukavasti tehty. Näitä tosiaan kannattaa käyttää suojana, koska vaikka tää on niinku... Tää on täysin ylivoimainen jalkaväkeä vastaan, tai niinku tavallisia ihmisiä vastaan, niin tää on kuitenkin aika niinku heikko näitä toisia robottimasinoita niinku kohtaan. Niitä vastaan tää on huono tapella, varsinkin niinku isoissa joukoissa.